Miten tää tapahtuu? Niin, onko se pistänyt vanhat jo pois? Älä mertsi kyttää mua, kun halpaa ruokaa! Anna sulle joku halpaa Mä en oo ruokaa! kattonut suhun päinkään, Niko, äsken. En kattonut vittu suhun päinkään. 45 päivää. Mä tiedän. Niin. Mä en kattonut Niko suhun päinkään äsken. Tänään niin kuin mä Mä en kattonut suhun päinkään. Halpa huora! Mä katsoin ehkä ohi. Mä joku huora, mikä tuotiin tänne taloon tänä iltana. Elikkä mä istuin tänään, kun teille aukesi noi verhot, niin mä olin pelkkä vanha lahna tossa. Kuka ei oo sanonut, Niko, niin älä... Joo, sun silmät näytti sen. Ottaako joku pattereita? Se näytti vaan humalassa. Ehkä tarvinnutkaan susta enempää nyt. Sait uuden leikkikaverin, se kävi ennenkin. Niko, nyt sä puhut jotain ihan ihmeellistä. Vaan se kävi Tsipan kohdalla. Tsipa sai uuden leikkikaverin ja ja yhteisen unohdin. Ja sulle kävi ihan samalla tavalla. Ei, Niko, nyt lopeta. Minä en tollasta kuuntele. En minäkään kuunnellut suomalainen päivää. Aha. Välillä pitää kuunnella ääliä naisiin juttuja. Niko, koska mä muistun. Mä en taju sun juttuja välillä. Niko. Päästä irti. Ei päästäkö sä rauhoitut nyt? Niko, tulisitko päiväkirjaan? Älä aina läs sitä omiin mielipiteitäs. Mitä mä sanoin? Jos mä lähden nyt, niin mä oon tyytyväinen siitä. Mä oon tyytyväinen, jos älä lähde. Mä katso ton ämmän naamoja hetken tosta. Eikä ton espan mikä Rauhoitu jumalauta! Ja se, että miten se lesbo hyökkää mua kimppuun täällä, niin mä tuun sanomaan sen, että jos mä tähän taloon jään, niin se muija ei tuu koskaan hyppimään mun silmillä. Ja se ei tuu mulle selittää, että miten mulle sopii pinkki paita tai mitä tahansa. Musta tuntuu, että tauteen tänne taloon oikeesti valita, että musta tuntuu tältä! Älä jaksa oikeesti mun syntä. Päästäkää mut ulos ton kautta. Tää on mun synttärit ja tänne tulee joku ämmä tekorastojen kanssa selittää, miten mulle sopii pinkki paita. Silleen se on niin pieni asia, mut silti.